Mä oon kello on nyt melkein 9. Ja mä syön. Muuten mä oon laittanut itseäni valmiiksi, mun täytyy vaan pukea nää. Ja sellaiset 10 minuuttia, kun mä lähdetään hakemaan Siiriin. Ja nyt mä vaan syön nopea aamupalaa ja sit puen. Friends. Me ollaan täällä. Me mennään nyt syömään ehkä jotain. Me mennään pois laivasta. Me ollaan täällä Lidl-keskuksessa. Mä oon ostanut tähän jotain. Siiri, et sä ootkonut vielä mitään? Siiri, et sinne mitään säässä. Mut mä oon ostanut vähän siiri. Ja nyt on vaan seikkaillaan täällä. Ja täällä on tosi huono ilma. Me tota... Ollaan täällä turhautuneita. Siis mikä tän nimi on? Kristiine? Joo, okay. Niin tota me ollaan tällaisessa kauppakeskuksessa jossain täällä. Vähän syrjemmäs. Sitten me... Sä voit lausua sen. Me yritettiin etsiä sellaista kauppaa kuin... Talliveijilla. Mä en osaa sanasta, mutta te ketkä tiedätte varmaan tai sitten. Niin tota me yritettiin, tai siis me tultiin sen kaupan takia tänne. Sitten sitä ei ollutkaan enää täällä. Sitten nyt me tota, etettiin ihan siitä kauan tuollaista taulua, jos me voidaan katsoa, kun me lähtee, että täällä on Topshop joku, niinku, että se on joku kotijutska. Niin nyt me niinku, etetään sitä Topshopia. Mennään tuolla. Mennään. Se Prisma on täällä. Niin me yritetään löytää Prismaan. Mun käsi alkaa puutua. Niin tota mä yritän löytää Prismaan niinku sen vieressä sit se Topshop. Eli me ollaan niinku kävelty se ohi. Okei, meillä selvisi, että se ei ollut ihan semmoinen Topshop, mitä me luultiin. Me luultiin, että se on sellainen vaatekauppa tai silleen, että siellä on jotain sisustuskamalla tai. Mut ei. Se on joku tällainen. Siis täällä on jotain pizza ja paistinpannoja ja kaikki tarvikkeet. Et ei ollut ihan meidänlainen Topshop. Nyt eteen taas se on taulu, mihin me... Tos hei. Missä? Tuo on iso. Me tultiin tähän takas tähän makkarapaikkaan. No mihin me sit mennään? Mä tiedän. Me oltiin äsken hoitamassa katsoa, jos sieltä löytyis mitään. Niin tota... Sit me sovitin pari paitaa siinä kans. Nyt se puhuu sen äidin kanssa. Niin sit tota... Me oltiin siellä hoitamassa. Sit mulla on nää osat siellä joo. Niin tota, joo. Sit mä jätin ne sinne naulaan. Sit sinne oli tullut jotain virolaisia. Sit niinku mä olin siinä aika kauan siinä ulkopuolella. Mä olin silleen, okei, juutaan pois. Sit mä haluan ne mun ostokset siihen. Sit ne alkoi vaan kattoo ihan silleen, että sinne alkoi nauraa ihan hirveesti. Mä oon silleen, mitä vittu? Siin, koska en mä ostin niinku tän Victoria's Secretin ja sit mä ostin kaksi paitaa. Sinne niinku oli silleen, haha. Sit mä olin silleen, että anteeksi, mitä on mun ostokset. Sit mä olin silleen, aah, me vaan katsottiin. Mä olin silleen, okei. Niin kiva, kun ne vaan jotain katsoi mun ostoksia. Onneksi mä nyt muistin nää, että tai ne oli jäänyt sinne. Nyt me lähdetään täältä Kristinestä ja tän verran. Ja meidän pitäisi olla siellä satamassa tai siinä. Tota, 7 täällä kestää kauan kävellä, mutta me otetaan ehkä taksi.
huomenta nyt on... Oho, tänä iltapäivää. Ton verran 8. heinäkuuta. Ja Siiri on just lähes meiltä. Ja me lähdetään siinä joelle. Jo 4 tuntia sitten, mutta mä en ole vaan saanut aikaiseksi kuvaa. Ja nyt mä tulin hakea autosta tän mun repun. Niin, katsotaan jos mä kuvaan vielä, mutta jos en, niin sitten nähdään.